Tervetuloa Sillanalta podcastin pariin. Tuttuun tapaan studiossa on Heinolan kaupungin viestinnästä Jussi Lahtinen. Ja Eetu Nyman digi- ja tietohallintopalveluista. Ja tämän päivän vieraana meillä on työllisyyskoordinaattori Tero Auvinen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Tuli mielelläni. Sitten aloitetaan ihan ensimmäisenä arjen kysymyksillä, että mistä sä oot tai mistä sä oot tullut Heinolaan? No niin, helppo kysymys tähän alkuun. Juvaltahan minä olen alun perin kotoisin tuolta Etelä-Savosta ja Mikkelin kautta loikannut sitten tänne Heinolaan sitten työn perässä. Ja 10 vuotta tosiaan tullut nyt tällä täyteen. 10 vuotta. Eli Hämeeseen Savosta. No niin. No mikä just nimenomaan työllisyyskoordinaattori? Aloitit sä täällä työllisyyskoordinaattori? Kyllä, samassa vastaavassa tehtävässä. Okei. Okay. Miten sä niin päädyit? Hakemalla tätä tehtävää. Eli itsellä oli Mikkelissä projektiluontoinen työ päättymässä ja satuin huomaamaan tämän paikan ihan työkkärisivulta ja päätin vähän hakea sitten 17 muun hakijan joukossa ja kuinka ollakaan pääsin haastatteluun ja sitten valittiin tämä tehtävää ja kuulemma syy oli se, että on aika monialaisesti tehnyt työllisyydenhoitoon liippaavaa niin kuin työtä. Ollut työkkärissä töissä työllistämishankkeissa, kuntayhtymissä, kaupungilla ja niin edelleen, että se saattoi olla se mun vahvuus sitten, semmoinen monialainen näkemys tähän tehtävään ja kokemus. Vahvaa pohjaa. Miten sitten kun laitetaan työhanskat naulakkoon, niin miten toi vapaa-aika? No sitten laitetaan toiset hanskat käteen ja kypärän päähän ja otetaan se moottorisaha ja mennään sitten tuonne Savon luontoon sitten vähän luonnon kimppuun raivaamaan mettää ja niin edelleen. Ja tykkään siellä mettässä ja luonnossa olla, se on hyvää vastapainoa tälle arjen työllä. Eli käytännössä pyrin mahdollisimman paljon olemaan siellä kotiseutuvilla. Viikot menee pitkälti täällä ja kyllä ne jotkut viikonloputkin, että esimerkiksi tällaisella kelillä, niin kuin tänä aamuna oli, niin lunta puoli metriä, niin nämä hommat on sitten mukavampia siistejä sisätöitä verrattuna lumessa kahlaamiseen. Niin sä pääsit heti aamulla jo ihan, kun itse asiassa eilen illalla 10 aikaa pääsit. No onneksi katoin pihalle ne oli pihatielle kaatunut iso kirsikkapuu, niin eipähän tarvinnut aamulla sitten sahaa käynnistellä, että se hoitui siinä sitten illan pimeänä tunteena sitten tien raivaaminen. Siitä on muutama sentti tullut nyt tossa noin. No mitäs, sulla on myös kansainvälistä työkokemusta, sä oot ollut rauhaa turvaamassa joku sen kerran, niin kerrotko näistä, että missä päin ja... Joo, en voi hirveän syvälle luonnollisesta syystä mennä näistä tehtävistä, mutta se mitä voin sanoa, niin mehän puhutaan myös kriisinhallintatehtävistä tänä päivänä ja kriisihän on maailma täynnä, niin kuin ollaan mediasta huomattu ja uutisista jatkuvasti saadaan niin kuin lukea, niin mä oon tuolla Balkanilla ollut, Lähi-idässä, mulla on 4 erilaista keikkaa takana, oon saanut olla yhteysupseerina, kouluttajana, esikuntatehtävissä ja niin edelleen. Ihan kaikkea muistakaan, mitä mä oon niillä reissuilla tehnyt. Että on saanut olla niin kuin useammalla keikalla ja tässä on 60 asti vielä mahdollisuutta vielä päästä keikalle. Eihän sitä tiedä vielä, lappuko laittaa postilaatikkoon. Kyllä, kutsu käy. Mutta suosittelen kaikille, ne on maailmaa avartavia tehtäviä ja jotenkin ajattelen näin, että aina mietitään niitä omia murheita täällä sun muuta. Tuolla kun käy maailmaa vähän katsomassa, niin ei tämä niin surkealta sitten loppupeleissä täällä näytäkään. Joo, varmasti saa perspektiiviä kyllä asioihin. Ihan varmasti. Täällä oli, törmättiin tämmöiseen MTV-juttuun, missä mainittiin sinut ja ystäväsi Majava. Niin pystyt sä kertoa tästä Majavasta ja onko tällä Majavalla nimeä? Mulle se on ihan vaan Majava ja nythän me on Majavan kanssa ajauduttu semmoiseen tilanteeseen, että me ei olla kavereita enää. Että vaikka tässä MTV-uutisessa, niin siinä pläjäyksessä, niin minulta lopussa kysyttiin, että miten olet niinku suhtaudut Majavaan sun muuta. Mä sanoin, että no kivahan sen touhia siinä seuraalle ja sun muuta, mutta nyt kun tässä on nyt muutama viikko mennyt, niin on sen verran puuta tontelta nuri siellä, että et en oikein tiedä, miten minä häneen nyt tässä suhtautuisin. Pidän kuitenkin tärkeänä, että Majava saa toteuttaa luonnollista tekemistään, mutta kyllä se osaa myöskin vahinkoa tehdä. Eli tuossa pari viikkoa sitten mä huomasin semmoinen, että jopa mökin päälle oli 2 puuta kaadettu. Ja Käytännössä Majavan lempiherkku on se haapa, niin niitä ei enää ole. Oho. Tontilla. Eli hän ei ole tämmöinen mukava aliurakoitsija, vaan tämmöinen skyrme, joka tekee omalla toiminimellä. Kyllä. Sanotaan, että meitä yhdistää se, että me molemmat kaademme puuta, mutta hän tekee omien suunnitelmien sen mukaisesti ja sitten viettien sen mukaisesti ja rakentaa pesää ja se on hänen tehtävänsä. Hänen hampaansa kasvaisivat maahan asti, jos hän ei jyrsisi puuta koko ajan. Joo, totta. Joo. Ja
Ei siinä mitään. Majava on osa luontoa ja mekin olemme osa luontoa, toimimme tavallamme, mutta niin kyllä nyt on kyllä kohta yhteen törmäyksen paikka. Jos Majavalla on uhma ikä tässä. Joo, ja sitten kun uutisissa siinä kysyttiin, että onko näitä majavia niin kuin yksi ja voi sanoa, että jos on yksi, niin on kyllä todella ahkera. Joo. Ei voi laiskuudesta. Joo, ja siinä mielessä viisas eläin, kun nyt puhutaan näistä myrskyistä, niin hänhän kaataa siellä isommat puut sillä tavalla, että hän ei kaada loppuun asti, hän antaa tuulen hoitaa loput, koska majavallahan on semmoinen vaara, että se saattaa jäädä siihen puun alle, niin kuin metsurikin voi jäädä, että se on vaarallista työtä. Fiksu eläin. No on, joo. Ei kyllä, tuli sitten, jos sahan kaseilu ja kaataa puita, niin odotellaan, että jospa se tuuli kaataisi sen sitten, mutta... Ja tämä yksilö, jos siellä näitä useampia on, niin hänhän on hirveän kesy sillä tavalla, että ei minua pelännyt, että niin kuin sitä klipistä näitte, niin hänhän laskee niin kuin metrin päähän ja ei ole moksiskaan. Ja, se on jatkaa touhuja. Mutta en menisi silittelemään. Joo. No joo. Koska mä oon joskus aikoinaan vaelsin Isojärven kansallispuistossa ja siellä oli tämmöinen ranskalainen kuvausryhmä, jotka yritti niin kuin tehdä niin kuin ihan taltioida Majavaa ja Majava semmoista yhdyskuntaa, niin kuin tehdä jotain luontodokumenttia, niin se räiski sillä hännällä niin lujaa siihen vedenpintaan, että nämä sukeltajat lähti pakoon niitä majavia, ettei ne uskaltanut mennä kameroiden kanssa. Tämä kaveri on yllättävän kesy ja kyllä mäkin saan sitä videolla sitä, niin kuin sitä hännällä läpsyttelyä, että sillä hän viestii jollain tavalla. Joo. Että en tiedä, mitä mulle halusi sanoa, että oliko uhkailua sitten. Mutta... Että tämä on minun tontti. Niin. Kyllä. En tiedä, tulemmeko sitten oikeudessa riitelemään asioista vielä myöhemmin, mutta... No. Hypätään päivän pääaiheisiin. Jes, eli tällä kertaa pääaiheena on TE24-uudistus. Ja pystytkö Tero vähän avaamaan, että mitkä on nämä TE24-uudistuksen keskeiset tavoitteet? No ehkä minä hieman pystyn kertomaan, koska kuuluu siihen omaan tonttiin, mutta nyt ihan valtakunnan tasollahan TE-uudistuksella pyritään siihen, että me saataisiin tähän maahan lisätyöllisiä. Mä oon vähän yllättynyt siitä luvusta, että valtakunnan tasolla puhutaan tosiaan 7-10 000 niin kuin lisätyöllistetystä. Ja tämä uudistus itsessään on niin kuin Suomen historian aika isoja niin kuin tämmöisiä valtiota kunnille niin kuin liikkeen siirtoja. Ja tämä on kaikkinensa, jos tähän väliin vielä sanon, niin tämä on jäänyt nyt vähän niin kuin muun uutisoinnin varjoon. Tämä on todella iso niin kuin kansalaisia koskettava niin kuin asia. Tähän liittyy tämmöinen niin kuin palveluiden tasavertainen saatavuus, on yksi tämän niin kuin uudistuksen keskiössä. Ja sitten, mikä tärkeintä, niin työllisyyden tukeminen, työpaikkoihin ohjautuminen, kohtaanto-ongelmien ratkaiseminen ja niin edelleen. Eli idea on se, että kun nyt työvoimaviranomainen siirtyy niin kuin kuntien palvelukseen, niin hän tulisi lähemmäs sitä asiakasta ja sitten niitä mahdollisuuksia. Mahdollisuuksilla tarkoitan nyt niitä työnantajia ja koulutusmahdollisuuksia. Kaikkea, mitä tässä asian ympärillä niin kuin toimijoita pyörii. Eli ei ole ihan mikään pikkujuttu kyseessä sitten. Ei. Miten tämä vaikuttaa, tämä uudistus sitten Heinolassa työllistymiseen ja mikä rooli taas sitten on tällä Päijät-Hämeen työvoimapalveluilla jatkossa? No Päijät-Hämeen työvoimapalvelut, eli käytännössä Hollolan kunnalla olevat työntekijät vastaa siitä viranomaispalvelusta, mitä tulee tähän niin kuin lakisääteisyyteen. Ja Heinolassa sitten kaupungin työntekijät täydentää sit sitä viranomaistyötä tarjoamalla sitä tukea työnhakijoille, mitä meillä on jo nyt niin kuin käytettävissä. Ja toistatko vielä sen alun siitä kysymyksestä jo ihan? Joo, eli miten tämä TE24-uudistus vaikuttaa Heinolassa työllistymiseen? No Heinolassa se vaikuttaa sillä tavalla työllistymiseen. Työllistymiseen liittyy monta kertaa niin kuin se tuen antaminen sille työttömälle. Ja nyt me saadaan tosiaan tänne Heinolaan työkkäri takaisin. Ja monta kertaa työnhakija, niin kuin monessakin palvelutehtävässä, niin tarvitaan ihan sitä läsnäkohtaamista. Kaikkia asioita mä väitän, että ei pystytä hoitamaan niin kuin digitalisaation avulla, vaan silloin kun on tämmöistä yksilöllisen tarpeen mukaista niin kuin palvelun tarvetta ja tukea, niin se on ihmiseltä ihmiselle. Ja meille tulee nyt niin sanotulle Vellamotalolle Lampikatu 19 tosiaan saadaan se työkkäri takaisin. Näinhän se niin kuin mielletään, vaikka työkkärihän lakkaa olemasta, mutta varmasti jää elämään tämä työkkäri kuitenkin. Niin, Kyllä. Niin sieltä jatkossa heinolaiset työnhakijat tulee saamaan ihan sitä paikallistason palvelua ja kaupunki tukee omalla toiminnallaan tätä kuviota. Miten tämä uudistus on vaikuttanut tai vaikuttaa niin työllisyyden edistämisen niihin asiantuntijoiden rooleihin? No asiantuntijoiden rooleihin niin varmasti vaikuttaa sillä tavalla, että
kun nyt puhutaan siitä, että tulee kuntien työntekijöiksi, niin meillähän on täällä Päijät-Hämeen työllisyysalueella on sovittu sillä tavalla, että se Hollola ottaa sen vastuun siinä. Mutta mä haluan kuitenkin ajatella sillä tavalla, että ketkä täällä Heinolan aluetoimistolla nämä viranomaiset työskentelee, niin ne on hyvin lähellä ne niin kuin meidän työkavereita. Se ei ole mikään semmoinen etäinen niin kuin valtion niin kuin yksikkö, niin kuin joku voisi ajatella, että valtio on jossain tuolla kaukana ja ne työntekijät on missä on, onko ne missä digitalisaatio on siellä perukolla tai sitten paikallistasolla, mutta me otetaan heidät niin kuin tosi hienosti ja tervetulleena ja odotetusti tänne vastaan meidän työkavereiksi. Ja kyllähän te tiedätte, mitä se silloin tarkoittaa, että ei katsota sitä, kuka sun palkan maksaa, vaan se, että miten me tehdään yhteistyötä yhdessä ja edistetään asiakkaan asiaa. No minkälaisia toimenpiteitä me sitten tarvitaan tämän työvoiman ja sitten taas työpaikkojen tämmöisen kohtaanto-ongelman poistamiseksi? Kohtaanto-ongelma on semmoinen, se on aika monisäikeinen asia. Meillä on toisaalta työpaikkoja, meillä on hirveän paljon työvoimaa. Joku voi ajatella näin, että no okei, että katsoo vaan niitä pelkkiä lukuja, mutta asia ei ole hirveän yksinkertainen. Tällä yhteistyöllä ja asiakkaan työnhakijan tukemisella, niin meidän täytyy pystyy ehkä vähän sitä rimaakin vähän asiakkaan kanssa joko nostaa tai laskea tarpeen mukaan, miettiä alan vaihtomahdollisuuksia, miettiä jopa sen työn hakemista vähän laajemmalta alueelta. Siinäkin olen mieltä, että me halutaan tavallaan Heinolan kaupungin asukaslukua tuijottaa, että okei, että ihmiset laitetaan täältä pois työn perässä. Se ei ole kenenkään etu, että täällä ollaan sitten työttömänä ja ei osallistuta yhteiskunnan tekemiseen millään tavoin. Tietysti toivon, että jos ihmiset täältä lähtee, niin he tulisivat sitten takaisin. Ja tällä nyt ehkä tarkoittaa enemmän nuoria. Meillä on suhteellisen paljon Heinolassa myöskin nuoria työttömiä työnhakijoita, niin ennemmin tuonne maailmalle vaan opiskelemaan ja töihin ja sitten palaamaan takaisin vaikka tänne joskus kotiseudulle. Kyllä se välillä maitojuna tuo takaisin. Niin, mutta mä voin kuvitella, että tuossa on varmasti just sellainen kuin, että tämä on pieni kaupunki. Niin sitten kun sä lähdet maailmalle tavallaan opiskelemaan ja saat niitä töitä, niin siinä varmasti jonkunlainen kynnys on tullakin sitten takaisin. Kyllä. Takaisin, että toi on mielenkiintoinen kulma tavallaan siihen sitten, että miten saadaan ne ihmiset takaisin tulla. Kyllä, ja meillä on esimerkiksi paljon korkeakouluharjoittelijoita ollut, joiden vanhemmat asuu Heinolassa, niin se on mukava tulla vähän moikkaan omia porukoita samalla, kun sitten tulee taas harjoittelu Heinolaan, joka on entuudestaan tosi tuttu. Ja voin kyllä sanoa, niin kuin tuossa alkuun nyt vähän palaat, kun ikään kuin tulee, niin rupeaa se kotiseutu taas kiinnostamaan yhä enemmän. Joo, että siitä ei vaan pääse mitään se Niin no. Näin tulee käymään. Mitäs tämä uudistus sitten edistää just nimenomaan työvoiman liikkuvuutta? No en tiedä, uudistus nyt sillä tavalla itsessään, ehkä se lähtee nyt siihen syvällisempään yhteistyöhön. Meillä tieto liikkuu työpaikoista varmasti paremmin, ne nousee esille tuolta paremmin. Me päästään paremmin työnhakijan ehkä toiveisiin kiinni ja sitten siihen ehkä ajatusmaailman muuttaamiseenkin, että nämä kohtaanto-ongelmat sitten vähenis. Ei kannata hakata sitä päätä seinää, että nyt jos sitä ydinfyysikon paikkaa Heinolassa ei ole ja sitä jäädään odottamaan, niin tämmöinen kärkeenä esimerkkinä kyllä, nyt sitten, että se ydinvoimala ei tänne todennäköisesti rakennus sun muuta, mutta enemmän semmoista muuntautumiskykyisyyttä ja tämmöistä pitää saada ihmiset ajattelemaan enemmän, että jos oikeasti ollaan haaveillaan sitä työelämästä, työllistymisestä, niin sitten pitää katsoa kunkin omalta kohdalta, että mitkä ne temput, mitä me tarvitaan. Mä ajattelen näin, kun Heinolassakin jonkinnäköistä aamuruuhkaa tuossa on aina, että kysymys on siitä, että miten mä pääsen tähän ruuhkaan mukaan. Mun täytyy tunnistaa ne asiat sieltä, että mitä liikkeitä pitää tehdä, mistä mä saan tarvittavan tuen, miten mä muutan mun ajatusmaailmaan tavallaan tässä kohtaa. Semmoinen liian kapeakatsainen tulokulma omasta kohtaa, että ollaan liian ronkeli tavallaan. Joo, niin sitten saahan olla kotona ronkeli niin sanotusti. Joo, toi oli muuten hyvä toi, että miten pääsee ruuhkaan mukaan. Joo. Koska siitä tulee aina se negatiivisempi. Joo. Tuolla oli semmoinen nuorten työhakuryhmä tuolla Mikkelissä aikoina ja heidän kanssaan oli aika mielenkiintoista, kun joillekinhan niillä nuoremmilla pojankolleilla esimerkiksi ei ollut juurikaan kiinnostusta se työelämä, kun se tyttöystävä istui siinä sohvalla, kun juteltiin ja sun muuta ja se kanssakäyminen tuntui kiinnostavaa enemmän. Mä sanon, että kannattaa katsoa nyt sinne tulevaa sun muuta, että maailma on kuitenkin, tai haluan ajatella, että on täynnä mahdollisuuksia ja Heinola on täynnä mahdollisuuksia sun muuta, mutta me ei aina tunnisteta niitä asioita, että mitä tässä ympärillä on. Sen takia pitäisi ne silmät ja korvat pitää auki ja ottaa se tuki myöskin vastaan, mitä on tarjolla. Ei saa olla liian ylpeä myöskään. Joskus on hyvä tunnustaa, että en sano, että olen heikko jossakin, vaan että mulla on joku kehittämisalue ja mä saan tukea tästä ja mä opin ja pääsen eteenpäin.
minkälaisia haasteita ja mahdollisuuksia tämä uudistus tuo sitten taas kuntien työllisyyspalveluille? No kuntien työllisyyspalvelujen näkökulmasta työttömyyshän maksaa esimerkiksi Heinolan kaupungille tosi paljon. Meillä nousee työttömyysturvamaksut 1,8 miljoonasta arviolta 2,5 miljoonaa vuositasolla Heinolassa, mitä tulee niin kuin työttömyysturvan niin kuin kuntarahoittamiseen. Niin kyllä mä näen sen yhteistyön mahdollisuuden tässä, että se tiivistyy. Se tiivistyy kaupungin sisällä poikkihallinnollisesti, mitä kaupungista puhutaan niin kuin toimijana itsessään. Yritykset tulee lähempänä meidän niin kuin yhteistä tekemistä. Mä toivon, että me päästään yritysten kanssa tekemään niin kuin kaupunkina yhteistyötä esimerkiksi tämmöisen työhönvalmennuksen muodossa. Esimerkkinä vaikka työkokeilijayrityksessä. Siellä voi tulevaisuudessa olla tuki tulla tuolta kaupungin työpajalta valmennusosaamisen muodossa. Ettei käy niin, että hyvät prosessit katkeekin ihan yhtäkkiä vaan sillä, että enpä aamulla jaksanut lähteä. Ja jonkun väärinkäsityksen takia semmoista, että tämmöistä tukea niin kuin ollaan valmiina niin kuin tarjoamaan. Ja nämä palvelut me muotoillaan yhdessä työvoimaviranomaisen kanssa, koska siinä on myöskin tämmöisen palvelun niin kuin tavallaan saatavuuden tavallaan markkinointi ja miten sitä on niin kuin saatavissa. Eli se työvoimaviranomainen voi mainostaa kaupungin palveluja siinä ohessa, kun se tekee sitä viranomaistyötä niin kuin esimerkiksi yrityksen kanssa. Joo, tämä on hyvä. Se tuo kuitenkin just työntekijät ja työnantajat sitten lähemmäksi toisiaan siinä mielessä, että ei tule sitä, että mä menen vaan sinne Mollin sivuille tai vastaaville ja etin vaan niitä työpaikkoja, se on sitten siinä. Saan tai en. Joo, ja täytyypä muistaa myöskin se, että ei pidä tuudittautua, vaikka työvoimaviranomaisilla on laaja ja kattava data olemassa työpaikoista ja mahdollisuuksista, mutta pöydän alla on paljon ja sanon tämän positiivisella tavalla. Se oma henkilökohtainen lähestyminen on hirveän tärkeää. Ja niin kuin sanoin, silmät ja korvat auki. Ja kaikilla ei tietysti ole sitä rohkeutta mennä niin kuin koputtelemaan ovia, mutta sitten siihen voidaan ottaa tarvittaessa sopivassa määrin kaveria mukaan tueksi. Just tämä. Toi on mahtavaa kyllä. On. Ja siis monesti niin kuin varsinkin nuorempana, niin kuin, kun sitä on luonteeltaan niin ujo, niin ei sitä niin kuin kehtaa. Että vaikka niin kuin sanotaan, että sen kun menet rohkeasti kysymään, niin kyllä se tarvitsee semmoisen pienen niin kuin potkun takapuoleen, että niin kuin lähtee. Niin se on hienoa, jos apua vaan saa. Meillä on hyviä semmoisia esimerkkejä tuolta työpajamaailmasta, kun sinne ehkä se ujo nuorikin tulee sun muuta. Ensinnäkin hän kotiutuu sinne, että tavallaan se tulee se tutuksi ja turvalliseksi se ympäristö. Tehdään vaikka joku keikka sitten tuolla yrityksessä semmoinen, ei niinkään nyt bisnesmielessä Heinolan kannalta ajatellen, vaan se, että se valmentautuu ja etu edellä. Tehdään jollain tavalla se yrityksenkin ympäristöseinät tutuksi ja turvalliseksi. Se on 2-3 käyntiä, niin se on ihan eri asia sitten niin kuin lähestyä sitä yritystä sitten uudestaan sitten vaikka kokeilupaikan tai palkkatukipaikan niin kuin hakemisen muodossa. Niin tämmöiset ensimmäiset kynnykset, silotellaan niitä niin kuin matalemmin. Kyllä. Sehän ne on ne ensimmäiset kynnyksethän on niitä vaikeimpia ihan varmasti. Mutta siitä se lähtee pikkuhiljaa sitten. Entäs toi työllisyyspalveluiden henkilöstö, niin sen siirtymiseen valtiolta ja kuntien palvelukseen, niin miten se heihin vaikuttaa? No sehän on todella iso muutos heille ja siellä on semmoisia muutosohjelmia ja valmennuksia niin kuin taustalla kyllä. Heillä on isoja kysymyksiä, mitä tämä tarkoittaa nyt kun kuntiin mennään. Miten käy palkan, miten työolosuhteet, työsuhdeedut ja kaikki tämmöistä. Voitte kuvitella omalla kohdalla, jos työnantaja vaihtuu sun muuta. Se tekeminenhän ei sillä tavalla niin kuin lain mukaan muutu, että laki julkisesta työvoima- ja yrityspalvelusta, mikä täällä taustalla on, niin sinnehän ei ole tullut mitään muutoksia. Mutta ehkä ne tekemisen tavat niin kuin tavallaan tulee muuttumaan just nimenomaan enemmän semmoisen niin kuin yhteistoiminta niin kuin yhdessä tekemispainotteiseksi nimenomaan kuntien kanssa. Unohtamatta nyt kuitenkaan niitä muita kumppaneita, jotka tulee meidän kanssa lähemmäs vielä tekemään tätä työtä, esimerkiksi niin kuin oppilaitokset. No just tollainen kuin vähän henkilöstöä koskienkin, että mitä tämä koulutus- ja valmennuspalveluita sitten tarvitaan tämän uudistuksen tueksi, vai tarvitaanko? Niin, jos tällä nyt tarkoitetaan sitten tämä henkilöstön siirtyvä, niin kuin sanoit, he ennen kuin saa sen oman uuden työnantajansa kautta ja sitten tämän nykyisen työnantajan kautta nämä niin kuin palvelut tähän niin kuin muutokseen. Mutta sitten taas, että miten me tehdään sitten sitä työtä työnhakijoiden kanssa ja mitä valmennuksia siellä, niin mä painotan sanaa työhönvalmennus. Se sisältää hirveän paljon. Se on sitä sinne ihan työpaikalle menoa. Siihen liittyvää koulutusta meidän Torpan henkilöstö on esimerkiksi saanut.
että miten lähestytään työnantaja. Kyseessä on kuitenkin niin kuin myyntitilanne, ei noin vaan mennä ja sun muuta. Ja täytyy muistaa, että mä en niin kuin kannata ajatusta, että yrityksillä olisi jossain kohtaa semmoinen niin kuin yhteiskuntavastuu. Me ei voi semmoinen niin kuin kärki edellä mennä tässä, vaan yritykset on luotu omistajansa niin kuin tavallaan niin kuin elämistä, yrittämistä, pärjäämistä varten ja niin päin pois. Heillä täytyy olla hyötynäkökulma näissä asioissa myöskin, ja se täytyy löytää. Joo, hyvin sanottu. Joo, ei lisättävää ton suhteen. Mitä yhteistyötahoja ja muotoja niin tarvitaan tämän uudistumisen onnistumiseksi? Tuleeko mitään mieleen? Joo, tuossa taisi jo äsken jo sanoakin, niin se yhteistyötahon muoto, mä voisin sanoa nyt vaikka näin, että miten tämä ilmenee nyt tämä tekeminen sitten tässä. No meillä voi olla alussa vähän semmoista, että saattaa vähän varpaat kastua niin kuin kyllä. sun muuta, mutta se ilmenee sille, että me kohdataan noita asiakkaita niin kuin yhdessä. Ja siltä osin, kun tietosuojalaki antaa myöden ja asiakas suostuu, niin ja tarvittavilta osin se tieto kulkee oikeaan paikkaan oikea-aikaisesti, niin mä en halua sitten niin kuin tämmöinen yhteistyö niin kuin tössää siihen, että meillä on eri järjestelmät ja tietosuojalaki. Niin pitkään, kun me tavoitellaan asiakkaan etua ja me tehdään niin kuin vilpittömästi hyvää yhteistyötä, niin sillä me niin kuin päästään niin kuin tässä niin kuin eteenpäin. Yhteiset verkostopalaverit asiakkaiden kanssa, toistemme luona niin kuin vierailut. Me ollaan tässä niin kuin Heinolassa kanssa siinä mielessä älyttömän hyvässä tilanteessa, että me ollaan tässäkin kohtaa sopivan kokoinen kaupunki. Pieni, mutta jollain tavalla iso kuitenkin. Kyllä. Sun muuta. Ja meillä nämä palvelut on niin kuin aika hyvin tässä lähellä. Mitä tulee nuorten ohjaamo, Savotta, Spotti ja sitten toi tuleva työkkäri tossa. Ja ei tuo Reumanttien työpajakaan kovin kaukana ole tässä yhteistyössä. Me tullaan tuntemaan toisemme älyttömän hyvin. Me tunnetaan heidät jo nytten. Osa siitä porukasta, vaikka ei tiedetäkään nyt ihan henkilönimillä, ketä ne työvoimaviranomaiset on, mutta semmoisella yhdessä tekemällä hyvällä niin kuin meiningillä, niin siltä mä odotan niin kuin paljon ja myös tuloksia. Se on hieno kuulla. Otetaan tähän vielä tämmöinen niin kuin skenaario, että jos mä nyt olisin heinolalainen työtö ja haluaisin hakea töitä tuossa vuoden alussa, niin mitä mä teen? Mikä on ihan se konkreettia? No, aloitetaanpa sillä, että työnhakuhan on työttömän työtä tavallaan ja siitä yhteiskunta maksaa jonkinnäköisen korvauksen. Se ei saisi kilpailla niin kuin palkan kanssa. Tämä on niin kuin yksi lähtökohta tähän. On pidettävä silmät ja korvat auki. Kaikki ei näy sun edessä. Sä et näe niin kuin tarpeeksi pitkälle välttämättä siellä metsässäkään niitä kauimpia puita, jos ei majava ei ole kaikkia niitä kaatanut. Niin ja hae se tarvittava tuki. Juttele kavereiden kanssa, jotka on työelämässä sun muuta, että sieltä kotoa ei tulla hakemaan. Se on niin kuin semmoinen aika varma. Ja niitä lappuja, tyhjästä ei niin kuin nyhjästä, niin kuin sellaisella työvoimaviranomaisillakaan ei ole kaikkia tiedossa. Että se työpaikka voi tulla ihan yllättävästi niin kuin paikasta niin kuin vastaan. Ja sitä omaa suuntaa on muutettava tarvittaessa. Että niin kuin sanoin, se ydinvoimala ei tuskin tänne Heinolaan tule. Jos haaveilet ydinvoimalassa työskentelystä. Tai astronautiksi. Niin. Ja sitten se työnhakualue, niin että laissahan määrätään jonkinnäköinen työnhakualue sun muuta, mutta kyllä minäkin sen ensimmäisen vuoden, kun tänne Heinolaan tulin, niin ajelin Mikkelistä ensimmäisen 200 kilometriä päivässä. Ei ollut hirveän kivaa, mutta sitten kun asiat varmistui loksahteli, niin täällähän sitä ollaan nyt heinolalaisena niin kuin itsekin sitten niin kuin kirjoilla. Ja sitten viimeisenä, ei pitäisi luovuttaa. Joskus voi vähän turhauttaa ja väsyttää. On monta kertaa työnhakijoilta kuullut sitä, kun laitetaan satoja hakemuksia. Että ei vastata kuin yhteen, että kiitos hakemuksesta, mutta emme valide. Sitten pitää katsoa, että missä menee pieleen, mitä pitää tehdä toisin. Että onko tässä järkeä laittaa 100 hakemusta? Pitäisikö laittaa johonkin muuhun paikkaan? Pitäisikö mennä opiskelemaan? Mutta me ei aina tunnisteta itsestämme niitä kohtia, missä niin kuin menee pieleen. Sen takia on tärkeää niin kuin hakea sitä tukea ja apua siitä. Joo, se on justiinsa, että joku vähän vierestä vinkkaa ja sanoo, että kannattaisiko kokeilla näin, koska ei välttämättä tule sitten itse edes ajateltua sitä asiaa. Sulla on se tietty sykli, millä sä yrität hakea sitä tiettyä asiaa ja sä oot hyvin paljon siinä omassa kuplassa, kunnes joku tulee ehkä puhkaisee sen kuplan ja tulee ihan, vaikka ne on todella simppeleitä asioita, mutta ei niitä välttämättä tule vaan mietittyä sitten. Se asia voi olla niinkin yksinkertainen joskus. Tämmöisessä asiassa mulla tulee aina mieleen Mikkelistä yksi nuori työnhakija, joka se oli päällisin puolin kaikki asiat kunnossa. Oli suht tuoretta koulutusta, oli harjoittelukokemusta ja kaikkea, että
hänelle ei vasta tähän sähköpostilla laittelee niin työhakemuksia sun muuta, niin jos mä rupesin katsoa vähän tarkemmin, niin mä en viitsi edes sanoa tässä ääneen sitä, mikä se sähköpostin osoite oli, mutta se oli vähän semmoinen alatyylinen, sanotaanko näin. Mä sanoin, että jos sinä saisit hakemuksen työnantajalle tämmöistä sähköpostiosoitteesta, niin mitä sitten sanotaan, enpä tajunnutkaan, olipa tyhmä, että nyt hän ymmärtää, että kannattaa ehkä hakea toinen niin kuin sähköpostiosoite itselle. Se voi olla niinkin pienestä kiinni, mutta joka on oikeasti, se luo mielikuvan työnantajalle. Näitä on näitä sähköpostiosoitteita, jotka on joskus jonnekin aikanaan 2000-luvulla IRC-galleriaa luotu ja niitä käytetään vieläkin. Että suosittelen laittamaan siihen viralliseen sähköpostiosoitteeseen ihan oman nimen jossain viksussa etunimi, muodossa. Pistisukunimi ja niin edelleen. Jos vaan mahdollista. Se tuo heti sitä virallisuutta siihen kuitenkin. Mutta onko pystytkö antaa jotain esimerkkiä, että jos mikä se on tuossa vuodenvaihteesta? Lähdekö mä ekan myllään Päijät-Hämeen työvoimapalveluiden sivuun vai tuunko mä ihan paikallisesti ottaan kontaktia, että nyt tarvitsisi töitä? Että onko semmoista, mikä se olisi semmoinen selkeä polku, jos ajatellaan, että mä olisin nyt joku parikymppinen kolli, joka nyt tarvitsisi töitä, niin mikä on se, että mistä mä lähden kaivamaan? No sanotaan näin, että nyt kun me saadaan tuon nuorten ohjaamo ja sanot, että olisit parikymppinen kolli, mitä et taida muuten enää olla, niin jos et tiedä mistä aloittaa, niin aloita vaikka siitä ohjaamosta. Joo. Siellä työskentelee työkkärin täti tai setä, taas mä sanoisin työkkärin, työvoimapalveluiden. Ja siellä on Kelan palvelua sitten jatkossa tarjolla ja minäkin saatan työllisyyskoordinaattorina istua ja päivystää siellä. Siellä on ohjaamokoordinaattori paikalla ja muita asiantuntijoita. Kaupungin etsivä nuorisotyö on hirveän tärkeässä roolissa tässä. Etsivä nuorisotyö heti tulee, jos nuori on hukassa, niin jos se etsivä ei saa asioita alulle, niin se tuo tämmöiseen monialaiseen yhteistyöhön sitten mukaan. Et niin kuin sanoin, tukea on kyllä Heinolassa tulee jatkossa olemaan hyvin. Olit sitten minkä ikäinen työnhakija tahansa, niin ja tämä on musta hienoa, että Heinolassa lähdettiin semmoiseen ratkaisuun, että me ihan fyysinen ohjaamo tänne rakennetaan ja tehdään sitä työtä niin yhdessä Hartola ja Sysmän kanssa, että Heinolassa on siihen liittyvä keskuspaikka ja Hartola ja Sysmä on mukana tässä. Yes. Ja tämä ohjaamohan on ihan tuore, että se käynnistyy tuossa vuodenvaihteessa. Missä tämä ohjaamo sijaitsee? Ohjaamo tuossa museota vastapäätä siinä entisessä DNA-liikkeessä. Jos nyt tämä ei ollut mikään mainos, mutta niin kuin sanoin entisessä, mutta kuitenkin niin kauppakadulta löytyy. Ja siellä on remontti tällä hetkellä menossa. Ja niin en lupaa, että on nyt ihan vuoden alusta ovet auki tämän remontin takia, mutta me pystytään kuvaamaan kuitenkin tämä organisaatiossa toimiva verkosto siinä taustalla, mikä tätä ohjaamotyötä tekee. No niin, hieno juttu. Odotetaan mielenkiinnolla. Siinä oli meidän pääaiheet. Otetaanko tähän loppuun tällaisen leikkimielinen joko tai kysymys, vastaus patterista? Onko pahoja? On. Siis nämä on ihan älyttömän pahoja. Siis yleensähän niin meillähän on vain yksi jakso ollut, mutta menee kielisolmuun aivan varmasti. Menee. Ihmiset ja kielet menee solmuun. Ihan tällaisia mitättömiä kysymyksiä, mutta valitse nopeasti ja saat perustella, jos haluat, mutta ei ole pakko perustella. Okei. Okay. Harrastusten puolesta talvi- vai kesät tekeminen? Kesä. Maalais- vai kaupunkimiljöö? Sekä että. Joulu- vai juhannus? Juhannus. Sitten mennään elokuvapuolelle. Kauhu- vai komedia? Kauhu. Kirjat vai podcastit? Nyt meni änkytyksen puolelle niin molemmat, mutta ehkä kirjat vähän ehkä enemmän. Valitsetko urheilun vai kulttuurin? Urheilu. Ja sitten kerropas meille, että mikä olisi sun unelma-iltapala, minkä sä tänään värkkäät itsellesi sitten kotona lumisissa maisemissa? Voisiko se olla tommonen croissantti? Yksi metukkapala ja ja sitten vähän salaattia sinne. En tykkää syödä hirveän raskaasti iltaisin, se on niin kuin yöunien tappaja. Joo, niin on. Pitäisi opetella pois siitä ihan suoraan sanottuna. Aivan mahtavaa, se oli siinä. Kiitos Tero. Kiitos Tero vierailusta. Kiitoksia. Tulen toistekin, jos pyydetään. Ihan varmasti. Yes, tämä oli Sillan alta. Ei muuta kuin ensi kerta. Seuraava kerta.